Hyvää päivää vaan kaikille. Meikäläinen on taas Miksu ja nyt mä puhun tärkeästä asiasta, mitä mun elämässä tapahtuu nytten. Pakko saada duuni päälle, koska siis mun pitäis nyt löytää töitä jostain jännästä paikkaa, sillä mulla on semmonen hauska elämäntilanteen vaihdos, että kun mä en oikein tiedä, mitä mä teen. Mulla on nyt mahdollisuus se, että mä odotan armeijan asti, eli ensi vuoden tammikuuhun, ja sitten siitä ensi vuoden kesänä muutan pois kotoota omaan kämppään. Tai mä voin tehdä niin, että mä nyt hammaan duunin ja mä nyt syksyllä 3 kuukautta ennen armeijaa hommaisin jo kämppään. Ja mä muuttasin siihen kämppään sitten niinku jo nyttä ja oleskelisin 3 kuukautta sitten siellä ja menisin sitten armeijaa. Ja sit se armeija maksaisi sieltä sen kämpän vuokran. Mitä helvettiä mulla tippuu? Ah! Canonin linssisuojus 5x5. Hyvässä kunnossa nyt ihan lumessa. No joo, mut niin. Siis se on yksi niinku mahdollinen vaihtoehto mun elämälle, että mä niinku muutan jo nyt pois. Mä en todellakaan tiedä, mitä mä teen. Jos joku haluaa suositella, mitä mä teen, niin saa aivan vapaasti ehdottaa kommenteissa. Kommentoi, että päättää mun elämä. Uusi juttu YouTubessa. Comment to change my life. Mut niin, mä tosiaan mitä teen. Mä yritän koko ajan etsiä duunia ja niin, jos mä saan duunia, niin musta tuntuu, että mä saatan oikeesti muuttaa niinku omaa kämppää, koska se on mulle niinku iso juttu. Antaa mulle niin paljon enemmän vapauksia, mutta se näkee sitten. Siihen asti olen vielä äitini luona tuolla syöpänä niin sanotusti himassa istuskelen ja käyn koulussa. Mutta me nähdään ensi videon parissa. Tää oli tämmönen pieni info-update. En mä nyt niin vaan sanoa. Mä en todellakaan tiedä, mikä tää oli, mutta niin, en mä tiedä. Nähdään jossain vaiheessa. Moi.